ja teillä on tosiaan tämä bändi nimeltään Uusi Kuuse, on tämmöistä perinnemusiikkia, jenkkaa ja kaikkea muuta. Miten saksalaiset siihen suhtautuu? Hyvin avoimin mielin. Siis saksalaiset on kiinnostuneita periaatteessa yleensä kaikesta, mikä tulee jostain muualta. Että tämmöiset kansainväliset vaikutukset on iso juttu siellä. Ja tietysti suomalainen tango oli varmaan se ihan eka, mistä meidänkin niin kuin ura tavallaan alkoi. Että tango kiinnosti. Emma Numminen oli tehnyt hyvän pohjatyön siihen ja sitä on soitettu paljon. Mutta meillä oli alusta lähtien se ajatus, että soitetaan myös muita rytmejä. Humppaa tietysti. Tällainen niin kuin perinnemusiikkia siinä mielessä, että me viedään iskelmämusiikki tavallaan takaisin juurille ja näin. Ja nyt viime vuosina on soitettu etenkin enemmän ja enemmän jenkkaa, joka myöskin tuntuu niin kuin saksalaisiin uppoavan semmoisena iloisena, rempseenä rytminä ja kyllä sitä tanssiikin. Joo, tanssii. Letkajenkkaa. No sitä varsinkin. Sekä että joo, ja sitten se on semmoinen fitness-hetki meidän keikalla, että me aina vähän niin kuin kannustetaan siihen, että hei, eilinen yleisö jaksoi tanssia paljon pitempään letkajenkkaa kuin te. Että sehän on aikalainen tosiaan semmoinen kova suoritus, jos jatkat semmoiset 4-5 minuuttia jaksat jenkata. Laulatteko te suomeksi siellä? Kyllä, pelkästään. Ne ei ymmärrä mitään siitä siis sitten? Ne ymmärtää tunteet, he ymmärtää melankolian, he ymmärtää ilon. Tunteet on joka puolella maailmaa samat, eli se on sitten meidän tehtävä välittää se heistä. Onko Saksa jollain tavalla siis erityisen otollinen maa Suomelle, kun nyt tässä ajattelen, siellä on aika paljon muitakin bändejä, Sunrise Avenue ja niin pois, jotka on menestynyt nimenomaan Saksassa, mutta sitten ei muualla Keski-Euroopassa ehkä ole samanlaista ilmiötä suomalaisessa musiikissa. No niin kuin Mikko sanoi, niin siellä on hyvin avoin suhtautuminen eri maalaiseen musiikkiin. Ja tietysti Skandinavia, Pohjoismaat on aina saksalaisille ollut rakas matkailukohde, semmoinen ei liian eksoottinen, mutta kuitenkin eksoottinen. Ja mä luulen, että Suomi on ollut pitkään aikaa se semmoinen pikkuveli tai pikkusisko siellä vieressä, jonne ei ole niin paljon ehkä reissattu, josta ei ole niin paljon tiedetty. Ja sen takia nyt on ehkä se semmoinen hetki ollut jo parikymmentä vuottakin ehkä suomalaisella musiikilla, että on ollut helppo päästä markkinoille siellä. Tai helpompi. Kansanmusiikista heviin. Kansanmusiikista heviin. Skaalahan on laaja. Kyllä. Meidän keikalla käy kaiken ikäisiä, kaiken taustaisia, osa ihmisistä sen musiikkityylin takia, osa Suomen takia, osa sen takia, että he ovat maailmanmusiikista kiinnostuneita ihmisiä, osa sen takia, että he haluavat hetken pois pahasta maailmasta ja niin kuin uppoutua semmoiseen uudenlaiseen positiiviseen hetkeen, josta he eivät osaa sanoa etukäteen, että mitä sieltä on tulossa. Soiko teidän biisit radiossa siellä? Soi. Ja se on musta niin kuin iso ero tavallaan ehkä Suomen ja Saksan välillä, jos sitä mikä on Saksassa erikoista on, että Saksan valtion kanavat soittaa myöskin marginaalimusiikkia, tämmöistä ei-kaupallista musiikkia paljon enemmän kuin ehkä monessa muussa maassa. Ja sitten siellä on tämmöisiä vapaita radiokanavia myös, jossa on äärimmäisen korkeatasoinen ohjelmatuotanto. Ja ne soi siellä Saksassa, mutta sitten nyt tätä meidän viimeistä levyä, joka tuli helmikuussa ulos, Picnic, niin sitä on soitettu ympäri maailmaa, ihan Amerikassa ja Australiassa ja Etelä-Amerikassa ja näin, että se on niinku, se lämmittää kyllä mieltä ja aina ajattelee, että nämä vanhat mestarit, joita tuossa oli Unto Monosen tango esimerkiksi, niin se on soinut ympäri maailmaa nyt uutena versiona ja tavallaan palannut henkiin, että sehän on upea jatkumo. Onko saksalaiset samanlaisia mielenlaadulta? Tykkääkö ne melankoliasta? Ne ei pelkää sitä aina. Joo, siis otetaan vastaan hetkeksi, upotaan sinne, mutta sitten kun se jenkka lähtee sieltä tai humppa pyörimään, niin huomaa aina välillä semmoisen niin kuin helpotuksen, että okei, ei tämä koko konsertti nyt olekaan tätä, vaan että sitten välillä päästään myöskin. Siellä on semmoista mietteliästä iloa tai riemua, että he osaa kyllä ne tummemmatkin sävyt niin kuin tunnistaa ja niiden kanssa tulla toimeen, mutta... Niin ja ehkä se meidän message on semmoinen, että me sen illan aikana käydään ihmisen elämän ja tunteiden kirjo läpi, joka on hieno asia, jos he siihen lähtevät mukaan ymmärtämättä niitä sanoja. Keikkailetteko te Saksan sisällä vaan vai onko teillä muuallakin keikkaa? Ei, siis Sveitsissä tietenkin sijainnin takia paljon, Belgia, Ranskaa, Iso-Britannia. Itävalta. Ja Suomi. Ja Suomi. Suomessakin silloin tällä. No niin, silloin tällöin. Nyt muun muassa viikonloppuna soitetaan. Joo. Hienoa. Kiitoksia vierailusta. Uusi Kuusis-yhtyeen nimi Laura Ryhänen ja Mikko Kuisma. Kiitos. Kiitoksia tästä hyvää kesäjatkoa teille nyt.